Okei, me ollaan täällä Matias ja Ansu on tullut tänne. Haan treenit on just loppunut ja viikonloppuna on taas tärkeä A-nuorten peli. Matias, sulla on aika, täytyy oikeastaan molemmilla on aika rankka kausi, niin siinä on tullut paljon pelejä. Mä katson sullakin hirveä määrä ylöskentäpelejä, niin miten sun paikat on kestänyt yleensäkin nyt? Ihan hyvin on kestänyt, ettei mitään suurempaa loukkaantumista ei ole ollut. Vähän enemmän silleen, että on jalat ollut ehkä silleen puhki tai silleen pelien jälkeen, mutta ei ole mitään suurempaa ollut. Että. Miten sä itse oot tykännyt, kuitenkin päässyt pelaamaan myös niinku kakkosjoukkueen pelejä, niin minkälaisia pelejä ne sulle on ollut? No ne on fyysisesti vähän kovempia pelejä, että siitä tulee tavallaan sitä fysiikkaa, mutta muuten ne on ehkä A-nuorten pelit on toisaalta sit nopeampi temposi ja tekniikaltaan niinku ehkä jopa parempia vielä. No niin, Ansu, tänään vaan ollut hirveessä maalinteko fiilis, tehnyt paljon maaleja, metrin päässä maaliviivaan. Mikä sun salautus tuohon maalin tekemiseen on sitten? Enpä ois tiedä. Siis mä vaan testä. Mut olis kokeillut miten kaukempa koska laukausta, kuin se onnistus? En mä ikinä kokeillut silleen, tai kaukana sitä petata. Mut koska hyvää haastajaa, niin haastais siihen menee maaliin. No miten, Ansu, sulla on niinku paikat kestänyt? Kuitenkin säkin oot pelannut tosi paljon, pelannut täysiä minuutteja sekä A-ssa että kakkosessa pelannut. Niin miten sulla on niinku oma kroppa nyt toiminut? Kun ollut ennen loukkaantumisia ollut ja nyt on pystynyt pelaamaan paljon pelejä. Joo, siis en mä ollut yhtään loukannussa. Siis kyllä se kestää tosi hyvin. Ei ole ollut mitään sellaista. Ei jalka kipeänä tai jotain. No niin, Matias, sulla on tää ihan perinne, että sä yleensä pelaat aina, kun menet kentällä, sä pelaat 90 minuuttia, sä et paljon niinku vaihtoontua sit ollenkaan. Mä katsoin sinun tilasto 3 vuotta, vaan aina melkein. Sulla oli 2 peliä viime vuonna, tänä vuonna sä pelannut toisen 45 minuuttia, toinen 84 minuuttia. Tykkäsit pelata niinku aina täysaikaa vaan? Joo, kyllä varmaan jokainen tykkää pelata yleensä täysaikaa. Mä oon semmonen pelipaikka kans keskikentän pohjalla, että siinä ei välttämättä tarvi kauheasti vaihtaa, niin jollei peli mene huonosti. Niin. Se on ihan hyvä. No entä nyt sä oot kuitenkin pelannut myös niinku toppariin. Miten sä ite näet, mitä ero niissä pelipaikassa sulla sit on? Toppari homma sulle? No toppari sopii ihan ok, mut kyllä mä enemmän tykkään pelaa sen keskikentällä. Et saa palloa enemmän niinku? Joo, enemmän palloa ja pääsee osallistumaan hyökkäys pelaamiseenkin. Sillä. No vaikka nyt jo katse on jo tepsipeliä, mun on pakko kuitenkin kysyä sit tossa Wolves-pelissä vielä. Miten se oikein tapahtui? No siinä oli meidän toppareilla oli vähän kommunikaatio-ongelmia siinä ekassa maalissa ja sitten toinen nyt oli semmoinen aika kerran kauteen maali. Että. Näin, no me unohdetaan täysin se ja nyt lähdetään katsomaan tepsiotteluun. Tepsi on nyt hiukan kangerellut, on tärkeä peli meille, koska jos nyt tää klaarataan, niin melkein ollaan varmasti mitalle. No paljon pelejä ja paljon pistejä jaossa vielä. Miten sä itse näet, minkälainen peli tulee olemaan nyt tepsiä vastaan? No tepsiä vastaan tulee oikeastaan aina olemaan niin semmoinen taistelupeli on toisaalta, että pelataan hyvää foodista, mutta sitten kans siinä on toi tunteet aina paikalliskamppailuissa kovat, niin siinä tulee olemaan fyysistäkin peliä paljon. No joko sä, Ansu, oot saanut semmosen kunnon Inter-sydämeen, tepsiä vasta syntyy niin kuin sykki sydän niin kuin Interillä tosissaan? Kyllä on. Kyllä me voitetaan huomiseen peliin. No. Ainakin 2 mä aion tehdä. Asia selvä, joo. Ei mitään muuta pojat. Hei, Tsemia huomiseen peli ja se on huomenna, niin se on lauantaina 14.15 ja kupittaa 8. Yes. Sinne, juniorikafeen kautta.